Terve, Digikeikka täällä taas, ja tällä videolla olisi tarkoitus vähän esitellä näitä mun digitointivärkkeitä, eli mitä laitteita mulla on tässä digitoinnissa käytössä. Eli aloitetaan tästä ensimmäisestä ja vanhimmasta, eli tässä on Betamax-soitin Sonyn malli SLC6 vuonna 1982 tullut markkinoille, ja tämä kyseinen nauhuri on mononauhuri, eli ei stereoääntä pysty nauhoittaa tai toistaa. Eli Betamax-kasetit niin on tällaisia. Tuossa on sitten kansi siihen niin, ja taas siitä on hidro päälle. Kasettia sisään. Otetaan vaikka tosta vähän taaksepäin kelaamaan. No vähän harvinaisia nää Betamaxit nykyisin täällä Suomessa niinku kunnossa olevia löytää. Mulla oli tässä ollut nyt säkää, että tällaisen löysi sitten kunnossa toimivana ja hyvää hintaa, kun niitä on melkein yli 300 eurolla myynnissä niitä toimivia olevia. Ja ulkomaaltakin niitä löytyy kyllä sopivaa hintaa, mutta ei sitten välttämättä ole toimivia, ja niitä voi sitten kuljettaa maasta toiseen, niin voi tulla jotakin kostituksen kanssa sitten jotakin ongelmia siihen laitteeseen. Joo, tää laite toimii tosi hyvin, ja siellä onneksi on netissä sitten on myös kaikenlaiset ohjeet, ja just jos on joku vika tulee, niin löytää helposti, että mitä siihen pitää, tai jotenkin konkkaa vaihtaa. Ja huoltokirjakin tuohon löytyy netistä, niin pystyy helposti huoltaa sitten. Siinä on sitten takapäin näkyy, eli siinä on vaan yksi äänilähtö RCAn kautta, ja sitten anteennin kautta tulee video, eli ei ole vielä mitään skartteja ollut. Anteennin kautta itsellä justiinsa niin menee suoraan VHS-soittimeen, ja sieltä sitten saa ton Betamaxin kuvan näkyviin, ja sitten ääni menee sitten erikseen äänen tallentimeen. Tähän on sitten jälkiasennuksena tehty sen. Tässä oli semmonen kaukosaarin ollut tässä kiinni johdolla, ja siinä on just pystynyt kelaamaan ja menemään eteenpäin ja sitten pysäyttämään nauhaa. Mutta mä sitten itse siitä tein sitten tällaisen kytkimen vaan, että siitä sitten saa kelattua ja pääsee taaksepäin. Niin se on siinä kaukkarissa oli niin, että se pitää painaa pohjaa sitä niin täällä saa vaan sitten vaan kytkintä vaan vääntämällä sitten vaan kelauksen. Mutta joo, siinä oli sitten tämä Betamax-nauhuri, ja mennään sitten seuraavaan. No joo, seuraavaksi on sitten Hitachin PM-O520E 8mm kamera. Tää on tämmönen vähän erikoinen alun perin tämmönen AA-pattereilla toimiva. Tähän on myös akkukin myös, mutta se on ajat sitten ei pidä virtaa enää. Tässä on myös sitten vaihtoehtoinen, että jos ei noita pattereita, ei ne patterit kauaa tossa kestä, niin tulee järkevämmäksi sitten käyttää tuosta noin erikseen virtaa 6 volttia. Tähän ei ole mulla omaa tai alkuperäistä virtajohtoa, niin sitten rakensin tällaisen. Tää näyttää vähän epäilyttävältä, mutta toimii. Tämmönen vaan virtajohto, se vaan menee tuohon noin. Tuohon sitten tulee negatiivinen ja tuohon sitten positiivinen virta. Ja sitten erikseen laitan virtaa sitten tällaisesta säädettävästä virtalähteestä. Ja tässä on sitten minkälainen nämä 8mm kasetit näyttää. Ja tästä sitten menee tämä nauhoitus, niin tuossa tuon video ja ääni. Tääkin tulee monona, niin siitä niin menee VHS-soittimeen suoraan piuhat. Siinä oli sitten Hitachin 8mm kamera. No sitten VHC-nauhojen digitointiin, niin käytän tällaista adapteria. Eli tähän vaan saa laitettua VHC-kasetin, ja se muuntaa sitten tämmöiseen muotoon, että sitä pystyy käyttämään VHS-soittimessa sitten. Eli tuo tosta auki vaan, ja sitten laitetaan 8mm nauha tänne sisälle noin, ja kiinni.
tuolta sitten näkyy, niin se laittaa ton nauhan tosta kulkemaan. Se on saman paksuinen tämä nauha, mikä nuo ihan normi VHS-kasetit käyttää. Tää on tällainen, että tää toimii AA-patterilla. Tuo moottori, mikä vetää sen nauhan tuohon. Seuraavaksi sitten on Panasonicin NV-GS320 mini DV-kamera. Tää on vuodelta 2006. Tuossa on sitten mini DV-kasetti. Vähän pienempiä kuin nuo 8-milliset ja VHS-kasetit. Se on sitten tää mekanismi tällainen. On kaikissa noissa mini DV-kaseteista tämmönen samanlainen. Tätä muuten olla niin, että tää on itse Panasonicin valmistama koneisto tänä näin. Ja aika monessa muussakin merkissä on tuo sama käytös. No joo, ja sitten digitointi tapahtuu sitten niin, että täältä sitten erikseen pitää laittaa virtaa. Tässä on tämä akun lataaja, niin siellä on sivulla tuommoinen portti, mistä saa sen virran sitten ja sitä johdolla saa tähän näin virran laitettua. Ja USBn kautta sitten saa koneeseen ja siellä on sitten oma sovellus, millä sitten saa sen kuvan sitten. Ja myös on sitten Firewire-portti myös, mutta se on niin, tuolla USB 2.0 menee, niin monissa noissa kameroissa on niin, että se on vaan tuo Firewire-portti vaan. Mutta tää on sitten vähän erikoinen, että se on tuo USBin kautta myös. Ja laatu ei yhtään siinä huonona, että joo, siinä oli sitten mini DV-kamera. Viimeisenä sitten on Sonyn RDR VX420 VHS-soitin ja siinä on myös tuo DVD-puoli, että jos haluaa VHS-kasettia DVDlle, niin onnistuu sitten tällainen siirto siihen, niin tääkin on vuodelta 2006. Yksi ja viimeisiä VHS-soittimia, mitä Sony on valmistanut. Tuosta sitten kasetti sisään. Tää on sitten skarttipaikkaa ja komponenttia ja digitaalista audio-ulos liitäntää ja kaikkea tollaista. Itellä menee skartin kautta ja siinä oli sitten tämä VHS-nauhuri. Sitten viimeisenä vielä näytän nämä laitteet, millä sitten saa kaapattua noista nauhureista sitten videon. Elikkä mulla on tässä näin Koenikin tämmönen skartista HDMI muuntajaa. Ihan hyvin ajaa asiansa, mutta tarkoitus on ostaa vähän parempi sitten jossain vaiheessa. Ja sitten tästä näin tuo HDMI kautta sitten menee Elgato HD60 tässä plussaan. Ja sitten menee HDMI:llä tuonne noin. Ja sitten erikseen sitten mieluiten sitten otan äänen sitten. Erikseen otan äänen sitten tähän. Huono puoli tossa skarttimuuntajassa on se, että se ääni meinaa välillä aina pätkiä siinä, niin ja saa sitten tän kautta puhtaan äänen. Eikä tässä mitään muuta, niin siinä oli semmoset laitteet, jotka nyt on tällä digitaalisesti käytössä. Ja 14,50 € on per kasetti, että todella edullinen hinta. No sitten jos haluaa pilveen sitä siirtää ladattavaksi, niin se on sitten €50 kasetti, että sekin myös onnistuu sitten DVD-levyjen ja mustatikkujen lisäksi. Tai ei mulla muuta, se on moro.